söi. Tuolle varovasti. Valmis. Äistä. Kutka tänne. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Paalu kolmikko, yksi Kaijus, kaksi Merran Roivu, kolme Lumi Masi. Tässä järjestyksessä mennään. 4,5 Jokivarren Kukku, joka laukkaa. Jokivarren Kukku sekoaa askelissaan ja lipeää laukan puolelle. Sisärataa neljäntenä lähtee etenemään, neljä taas Onnekas ja toista rataa ensimmäisenä 7 Kostello. Kostello pääsi hyvin matkaan, sen takana 11 Kamri. Kolmannella kiertää 9 Vitteri ja pääsee nyt laskeutumaan numeron 11 Kamri kantaan. Toisella seuraavana 6 Larvan Hurmos, 8 Tähen Toivomus, 10 Köppinen ja 5 Jokivarren Kukku. Kärkipaikalla 1 Kaijus ja Kylliäinen, ensimmäiset 500 metriä aikaan 24.0 ja nyt 7 Kostello. Kostello marssii numeron 1 Kaijus ulkopuolelle ja taitaa olla pahat mielessä, eli keulapaikan ryörääminen näin myös tapahtuu. Kostello kärkeen, 1 Kaijus jatkaa johtavan takana. Sisällä kolmantena 2 Merran Roivu, 4.3 Lumi Masi, 5.4 taas Onnekas ja toiselle ilman vetoapua on jäänyt taivaltamaan 6 Larvan Hurmos ja sen vetoavusta saa nauttia 8 Tähen Toivomus, kilpailun viimevuotinen voittaja. Sisällä 6. taas Onnekkaan takana ravaa 11 Kamri, 7.9 Vitter. Kyttinen, numero 10, löytyy kolmannesta ulkoa ja sen takana laukannut 5 Jokivarren Kukku. 1000 metriä täyteen ajassa 24.0. Kivikielot vauhtiin, kylmäveli hevosten autosalpa Sulholla laajossa ja 7 Kyppinen kärjessä, 7 Kostelo kärjessä, 1 Kaijus on johtavan takana. Toisella 6 Larvan Hurmos ja toisessa ulkona ravaa 8 Tähen Toivomus perässään 10 Köppinen. 5 Jokivarren Kukku neljännessä ulkona. Johtavan takaa kadottaa ravinsa 1 Kaijus ja laukkaa. Niinpä 7 Kostello on yhtäkkiä 10 metrin karkumatkalla. 2 Merran Roihu toisena sisällä kolmantena 3 Lumi Masi, 4. 4 taas Onnekas ja 5. 11 Kamri. Ja Kostellon lukuun kolmas puolikas kilometri aikaa 19.5. Kostelo laittaa koksia uuniin ja johtaa 20 metrillä. Siellä 2 Merran Roihu on niukasti toisena. Tähän ulkopuolella 6 Larvan Hurmos. Tähän Toivomus edelleen toisessa ulkona. Odottelee kirimerkkiä Henri Nordströmiltä. Tähän Toivomuksen takana ravaa 10 Köppinen, mutta kun 300 metriä matkaa maaliin, johtaa 7 Kostelo aivan murskaavan ylivoimaisesti. Tähän Toivomus lähtee omaan kyriinsä. Se kantaa sinne kakkosijalle, mutta täältä tulee hyvät naiset ja herrat Kostello. Kostello, joka ei tällä hetkellä näytä pysäyttävän mikään eikä kukaan. Se voittaa Suurholla aivan 50 metrillä. Tarttua Tupemäki ja Kostello. Viimeis 500 metriä 22.0.